Italia ei ole maa, se on saapas, ja Sisilia on pallo, joten Italia potkaisee palloa. Tässä on maa tiivistettynä 2 lauseeseen. Kartasta ei ehkä näe, mutta Italia on suurempi kuin luulee. Jos siirrämme sen pohjoisempaan ja käännämme sen ylösalaisin, se sopii melkein täydellisesti Suomeen, joten voimme sanoa, että Italia on ylösalaisin oleva Suomi. Jos maa on 1000 kilometriä pitkä, se on kuitenkin hyvin kapea, vain keskimäärin 200 kilometriä leveä. Ja jotta se olisi vielä hankalampaa, maan keskellä kulkee pohjoisesta etelään vuorijono. Kaiken kruunuksi Italia sijaitsee keskellä seismistä vyöhykettä. Se kulkee koko maan pituudelta. Ja huolimatta tästä melko erityisestä maantieteestä, italialaiset elävät siellä melko hyvin. Itse asiassa he asuvat hieman kaikkialla maassa, vaikka loogisesti he asuvat vähemmän vuoristoketjulla. Eikä tämä estänyt perustamasta yhtä historian mahtavimmista valtakunnista, Rooman valtakuntaa, tai edes Genovan tai Venetsian tasavaltojen menestystä. Italiassa on 60 miljoonaa asukasta, mutta siellä pitäisi olla yli 100 miljoonaa. Arviolta maailmassa on noin 180 miljoonaa italialaisten jälkeläistä, joista suurin osa on Amerikan mantereella, mikä on 3 kertaa enemmän kuin nykyinen Italian väestö. Se on maa, joka on kääntynyt kohti merta, ja se on ymmärrettävää, koska kauimpana Välimerestä oleva paikka on vain 200 kilometriä. Se on myös maa, jolla on satoja saaria, mukaan lukien Sisilia, Välimeren suurin saari, ja Sardinia, toiseksi suurin saari Välimerellä. 3 kertaa sen naapuri, Korsika, voisi mahtua sinne. Tämä kaikki tarkoittaa, että Italia ei rajoitu vain saappaaseensa. Sisilia on vain 140 kilometriä Tunisiasta ja siten Afrikan mantereesta. Italia on itse asiassa jaettu 2 maahan, kirjaimellisesti Pohjois-Italian ja Etelä-Italian. Eikä tämä ole edes koukuttava lause, vaan totuus. Katsokaa näitä eri karttoja. Ne osoittavat, että alueellinen BKT on paljon korkeampi pohjoisessa. Nämä taas osoittavat, että työttömyys on paljon suurempi etelässä. Ja tämä edustaa historiallista kansanäänestystä vuodelta 1946, jossa valittiin tasavallan tai monarkian välillä. Tässäkin nähdään selkeä ero etelän, joka äänestää enimmäkseen monarkia, ja pohjoisen, joka äänestää enimmäkseen tasavaltaa välillä. Yhteenvetona, Etelä-Italia on köyhempi kuin pohjoinen. On myös ymmärrettävä, että se on melko uusi maa. Italia, jonka tunnemme tänään, on ollut olemassa vuodesta 1870 ja koko Niemimaan yhdistymisestä lähtien, mutta olisi epäkunnioittavaa sanoa, että se on ollut olemassa niin vähän aikaa, koska tällä Niemimaalla syntyi Rooman valtakunta, Genovan ja Venetsian tasavallat, mutta myös renessanssi. Jos olet italialainen jälkeläinen, kerro siitä kommenteissa, niin näemme, kuinka moni teistä on sellainen, ja Jacques käskee antamaan 2 maata, joilla ei ole mitään järkeä, ja samalla voitte liittyä kanavalle.